Hyvää päivää kaikille. Olen Marke Hietanen-Peltola Terveyden ja hyvinvoinnin laitokselta ja sieltä lapset, nuoret, perheet yksiköstä. Mä kerron nyt näkemyksiä ja ajatuksia tästä MOVEsta kouluterveydenhuollon työkaluna ja miten se tapahtuu turvallisesti MOVEn kanssa työskentelyssä kouluterveydenhuollossa. Ja sen verran kerron omasta taustastani, että toimin tämän Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen tehtävän lisäksi myös koululääkärinä yhden päivän viikossa ja olen siellä ottamassa vastaan näitä opettajilta välittyviä MOVE-tuloksia ja keskustelemista lasten ja huoltajien kanssa. Eli toteutan myös itse käytännössä pienessä määrin tätä työtä siellä kentällä. Eli ihan ensimmäiseksi otetaan ensimmäinen oppilas sisään tarkastukseen ja meillä on viidesluokkalainen Taneli, joka on 11-vuotias ja hän tulee äitinsä kanssa. Ja he tulevat viidennen luokan laajan terveystarkastukseen ja äiti tulee kiireellä kesken työpäivän piipahtamaan tarkastukseen työvaatteissaan. Ja siellä tarkastuksessa on mukana terveydenhoitaja ja lääkäri. Tässä tehdään tämmöinen yhteistarkastus, missä on kaikki paikalla kerralla. Ja siellä on käytössä työntekijöillä tämmöinen vanhempien täyttämä kouluterveydenhuollon esitietolomake sekä sitten Tanelin täyttämä viitesluokkalaisen oppilaan lomake. Ja tähän tapaamiseen on varattu aikaa yhteensä 30 minuuttia. Kouluterveydenhuollon terveystarkastukset lakisääteisesti toteutetaan joka ikisellä luokkatasolla. Ja laajat terveystarkastukset on vuosiluokilla 1, 5 ja 8. Ja muina vuosina on tämmöinen terveydenhoitajan ja oppilaan välinen kahdenkeskinen tapaaminen. Ja laaja terveystarkastus, se tarkoittaa sitä, että sinne tarkastukseen pyydetään aina vanhemmat mukaan. Ja kouluterveydenhuollon käytäntöjen mukaisesti sitä ei voi edes tilastoida laajaksi tarkastukseksi, jos ei siellä ole ainakin yksi vanhempi mukana. Ja myöhemmin kerron näistä tarkastuksen sisällöistä, niin siitä näkee sen, että tarkastus jää hyvin vajaaksi, jos siellä vanhempi ei ole mukana. Laajan terveystarkastukseen sen toteuttamiseen osallistuu aina sekä terveydenhoitaja että lääkäri. Eri paikoin on erilaisia käytäntöjä siitä, että onko erikseen terveydenhoitajan tarkastus, jonka jälkeen on erikseen lääkärin tarkastus ja sitten vanhempia pyydetään jompaan kumpaan näistä. Tai sitten voi olla niin, että on ensin terveydenhoitajan tarkastus ja sen jälkeen tämmöinen yhteistapaaminen, missä on terveydenhoitaja, lääkäri, vanhemmat ja oppilas. Tai sitten voi olla niin, että on ainoastaan yksi yhteistapaaminen, jossa kaikki on koolla samaan aikaan. Sitä ei ole lainsäädännössä määritelty, että miten se tulee toteuttaa, kunhan nämä kaikki tapaamiset, sekä terveydenhoitaja että lääkäri osallistuu ja vanhemmat tulee mukaan. Laaja terveystarkastus on sisällöltään laaja nimensä mukaisesti. Siinä käsitellään lapsen terveyden ja hyvinvoinnin, sen oppilaan terveyden ja hyvinvoinnin lisäksi koko perheen ja vanhempien terveyttä ja hyvinvointia. Ja juuri sen takia, että vanhempien on välttämätöntä tai ainakin toisen heistä olla läsnä siellä tarkastuksessa, koska koko perheen terveyttä ei voi niin kuin pohtia yhdessä pelkästään lapsen kanssa. Ja näitä asioita pohditaan monista eri näkökulmista ja vähän eri ammattilaisten näkökulmista myös. Lainsäädännön mukaan opettaja tai luokanvalvoja antaa tähän laajaan terveystarkastukseen niin kuin oman näkemyksensä sen oppilaan selviytymisestä koulussa. Ja tätä varten on laadittu tämmöinen THL-lomake, joka löytyy tämän linkin päästä ja siellä on myös käyttöohje sille lomakkeelle.
Ja tämmöinen kansallinen lomake on nähty tärkeäksi sen takia, että siinä opettaja osaisi arvioida kaikkia niitä asioita, mitä me ajatellaan, että on hyödyllisiä siellä terveystarkastuksessa. Ja toisaalta, että tämä tiedon siirto sieltä opettajalta kouluterveydenhuoltoon tapahtuu laillisesti ja täysin avoimesti oppilaille ja huoltajille päin, että he tietää, mitä tietoa opettaja on siirtämässä sinne kouluterveydenhuoltoon. Se on hyvin yksityiskohtaisesti se prosessi ohjeistettu tässä lomakkeen käyttöohjeessa. Laaja terveystarkastus, sen toteuttaminen edellyttää tämmöistä hyvää vuorovaikutusta näiden työntekijöiden ja vanhempien ja oppilaan välillä ja luottamusta. Kun mennään perheen asioihin, keskustellaan vaikkapa vanhempien alkoholin käytöstä tai perheen sisäisestä vuorovaikutuksesta, niin on tärkeää, että asiakkaat luottaa ja uskaltaa kertoa. Ja luottamushan esimerkiksi terveydenhoitajan syntyy pikkuhiljaa, kun sama terveydenhoitaja tapaa lasta vuodesta toiseen, niin terveydenhoitaja yleensä on se tutumpi henkilö kuin lääkäri siinä tarkastuksessa. No, Tanelin ja äidin tarkastuksessa käydään niiden esitietolomakkeiden pohjalta keskustelua ja käy ilmi, että perheeseen kuuluu siis äiti ja isä Taneli ja sitten vielä isosisko Villi, joka on 8. luokalla. Jutellaan Tanelin koulunkäynnistä. Tanelin mielestä parasta koulussa on kaverit ja välitunnit. Ja välitunnilla on aina kivaa tekemistä ja tavallisesti hän pelaa jalkapalloa. Ikävintä koulussa on matematiikan tunnit, koska Taneli kokee, että ne on vaikeita eikä hän osaa siellä yhtään mitään. Ja äiti tarkentaakin tarinaa sitten kertomalla, että Tanelilla on siinä matematiikassa oikeasti vähän hankaluuksia ja hän käy tukiopetuksessa ja jotenkuten siinä pärjää. Ja nyt on sovittu jo, että on tämmöinen tapaaminen lähiaikoina, jossa opettaja, erityisopettaja ja koulupsykologi yhdessä Tadelin ja vanhempien kanssa pohtii sitä, että pitäisikö jonkinlaisia psykologisia tutkimuksia tehdä ennen kuin Tadeli siirtyy yläluokille. Kotona läksyissä Taneli tarvitsee apua, etenkin siinä matematiikassa, ja isä yleensä on se, joka auttaa läksyissä. Mutta läksyjen teossa tulee tosi helposti riitaa ja se ei suju sopusasti ja se on vähän sellainen hankala tilanne sekä Tanelille että isälle. Kavereita koulussa on paljon. Tanelia ei ole kiusattu eikä hän itsekään koe, että hän olisi koskaan kiusannut ketään koulussa. Ja yhteistyö koulun kanssa sujuu hyvin sekä Tanelin että äidin mielestä. Eli laajassa terveystarkastuksessa on hyvin vahva perhenäkökulma, koska tiedetään monista eri tutkimuksista ja kokemuksesta se, että lapsen hyvinvointi on tosi paljon kiinni siitä, miten hänen perheensä voi. Terveystottumukset periytyy perheestä ja tapa huolehtia itsestä. Ja siksi tässä laajassa terveystarkastuksessa pohditaan sitä koko perheen hyvinvointia. Ja terveyttä ja hyvinvointia pohditaan myös laajasta näkökulmasta. Pohditaan sitä vointia siellä koulussa tai vanhemmilla vaikka työssä, vapaa-aikana, vointia, hyvinvointia. Ja sitten se terveys ymmärretään tämmöiseksi kokonaisvaltaiseksi fyysiseksi, psyykkiseksi ja sosiaaliseksi terveydeksi ja hyvinvoinniksi. Terveystottumukset on toki sitten yksi kokonaisuus siinä, kun terveyttä ja hyvinvointia pohditaan. Ja terveystarkastuksessa on vahva pyrkimys tämmöiseen asiakaslähtöisyyteen ja tietenkin siihen osallisuuteen. Et vanhemmat itse ja lapset parhaiten tietää, miten he siellä arjessa toimivat ja mitkä asiat he kokee vaikeiksi. Ja he osaa itse hyvin arvioida omia haasteitaan ja terveydentilansa. Eli vanhemmat ja oppilaat on hyvin osallisia tässä tarkastuksessa. Ja terveystarkastuksessa on tärkeää myös tämä jatkuvuus.
Meillähän alkaa siellä jo itse asiassa raskausajalta nämä tämmöiset säännölliset terveystarkastukset äitiysneuvolassa, jotka jatkuu sitten lastenneuvolassa, sitten kouluterveydenhuollossa ja edelleen opiskeluterveydenhuollossa. Eli tämä jatkumo, terveysseurannan jatkumo on aina sieltä odotusajalta sinne työelämän kynnykseen. Ja tässä on kaavio laajan terveystarkastuksen sisällöstä. Mä käyn vähän näitä sisältöjä vielä yksityiskohtaisemminkin läpi, koska koen, että on erittäin tärkeää, että kaikki toimijat ymmärtää, että mikä se tilanne on siellä laajassa terveystarkastuksessa, mihin ne MOVE-tulokset nyt sitten tuodaan ja ikään kuin osaa suhteuttaa sen tiedon siihen koko muuhun tarkastuksen sisältöön. Eli terveystarkastuksen sisältö voidaan jakaa sen lapsen hyvinvoinnin arviointiin, sitten vanhempien hyvinvoinnin arviointiin, perheen sisäiseen vuorovaikutukseen ja rakenteeseen, sitä pohditaan, sisarusten hyvinvointia ja sitten perheen elinoloja ja tukiverkostoja. Eli tämä kokonaisuus on laajassa terveystarkastuksessa huomattavasti laajempi kuin esimerkiksi semmoisessa määräaikaisessa terveystarkastuksessa, jossa terveydenhoitaja kahdestaan keskustelee lapsen kanssa. Et silloin usein pysytään aika pitkälti tässä lapsen hyvinvointikohdassa. Lapsen hyvinvointia arvioidaan siis kokonaisuutena, johon kuuluu fyysinen, psyykkinen ja psykososiaalinen terveys ja kehitys. Aina kysellään lapsen kokemusta omasta terveydestä, omista voimavaroista, mitkä asiat sujuu hyvin, millä lailla hän pitää huolta terveydestään. Ja jos siellä viidennen luokan lomakkeessa oppilas itse kertoo, millä eri keinoin hän huolehtii omasta hyvinvoinnista ja terveydestään. Tärkeää on myös psyykkinen terveys. Ja siitä keskustellaan ja aihetta sivutaan ihan muussakin keskustelussa. Ja myös niissä esitietolomakkeissa aina kysytään sitä mielialasta. Viidennellä luokalla se tapahtuu semmoisen hymynaamoin. Oppilas arvioi, että minkälainen on hänen mielialansa koulussa ja sitten toisaalta kotona niistä hymynaamoista. Ja sen mukaan sitten avataan sitä keskustelua tästä mielialasta. Ja toki sitten myös laajuissa terveystarkastuksessa vanhemman kanssa keskustellaan lapsen mielialasta. Ja kehityksen eteneminen on tietenkin se tärkeä tässä seurannassa. Eli aina näissä terveystarkastuksissa pohditaan, että onko lapsi kehittynyt sillä lailla ikätasoisesti. Ja esimerkiksi viidennen luokan terveystarkastuksessa arvioidaan aina puberteettiastetta ja pohditaan, että onko se normaali vai pitääkö siitä jollakin lailla huolestua. Ja myös vielä sitten siellä yläkoulussakin arvioidaan sitä puberteettiastetta. Terveystottumukset käydään läpi. Lapsen terveystottumukset tietenkin siinä keskustelussa, siinä tarkastuksessa, kun puhutaan sekä lapsen asioista että perheen asioista, niin nämä kaikki keskustelut sekoittuvat, että näitä ei voida tällä yksi asia kerrallaan käydä, vaan tartutaan siihen, mitä lapsia ja vanhempia aina siihen keskusteluun tuo ja jatketaan keskustelua siitä. Mutta terveystottumuksessa tärkeitä asioita on uni ja lepo. Niitä aina tiedustellaan, miten lapsi nukkuu, mihin aikaan menee nukkumaan. Jo siellä esitietolomakkeissa sitten ruokailutottumuksia, erityisesti aamupalat. Että onko aamupala joka aamu ennen kuin lapsi lähtee kouluun, onko ateriarytmit kunnossa, onko välipaloja, käytetäänkö paljon esimerkiksi energiajuomia, juoko lapsi maitoa, D-vitamiinia ja niin edelleen tarkistellaan. Sitten aina keskustellaan myös tästä liikunnasta, motorisesta aktiivisuudesta ja siellä esitietolomakkeessa pyydetään arvioimaankin huoltajaa, että kuinka paljon lapsi liikkuu päivässä. Se on tietenkin hyvin vaikea arvio, eikä
se määrän, se kysymys ikään kuin on vaan semmoinen johdattelukysymys, josta päästään sitten keskustelemaan, että mitä se liikunta on ja onko sitä tarpeeksi ja miten sitä voisi lisätä. Ja myös siitä, että minkälainen liikunta on mieluista. Ruutuaikaa myös aina tiedustellaan ja sen tarkka ilmoittaminen on, jos mahdollista, vielä vaikeampaan puhelimien aikana. Mutta siitä päästään usein siihen keskusteluun, että rajoitetaanko sitä ruutuaikaa, tietääkö vanhemmat, mitä siellä ruutujen äärellä tehdään, ja liittyykö siihen vapaa-aikaan myös muuta toimintaa kuin se ruutuaika. Sitten keskustellaan alkoholista, tupakasta ja päihteistä, aina ikätasoisesti, ja hygieniasta, suunhoidosta, seksuaaliterveydestä ja myös tapaturma-asioista. Mutta tärkeää on myös vapaa-aika. Leikki, kaveripiiri, harrastukset. Aina keskustellaan koulun lisäksi siitä, että mitä sitten, kun on koulusta tultu ja läksytkin tehty, mitä lapsi ryhtyy sitten tekemään. Miten hän viettää aikaansa? Onko hänellä kavereita vapaa-ajalla? Mitä hänellä on harrastuksia? Ja siinä yhteydessä myös usein keskustellaan siitä liikunnasta, että ollaanko ulkona, mitä siellä tehdään ja minkälaista liikuntaa tulee vapaa-aikaan. Kouluasioista aina keskustellaan, niin kuin tässä esimerkissäkin. Usein lähdetään siitä, että minkälaisia vahvuuksia koulussa on, mitkä on esimerkiksi koetut pärjäävyysalueet. Sitten pohditaan niitä haasteita. Sitä, että saako sellaista opetusta ja tukea koulussa, kun tarvitsee. Onko paljon poissaoloja ja minkä takia. Ja sitten nämä sosiaaliset suhteet koulussa on hyvin tärkeät, että onko kavereita, kokeeko lapsi yksinäisyyttä. Onko kiusaamisen, tai kokeeko hänet on tullut kiusatuksi, tai kenties itse ollut kiusaamassa. Ja sitten yläluokilla pohditaan jo ammatinvalinta-asioita tulevaisuutta varten. Laajoissa terveystarkastuksissa tehdään sitten monenlaisia tutkimuksia ja havainnoidaan joitakin asioita. Sitten tarkastuksen kokonaisuudesta tämä keskustelu, joka sisältää sitten samalla usein tätä terveysneuvontaa ja sisältää myös siinä keskustelussa tapahtuvaa tämmöistä arviota mielialasta ja tämmöisestä vuorovaikutuksesta lapsen ja vanhemman välillä, niin se vie ehdottomasti suurimman osan siitä tarkastuksen ajasta. Et sitten nämä tämmöiset fyysiset tutkimukset on usein aika nopeita ja selkeitä tehdä. Eli näissä terveystarkastuksissa se painopiste kyllä on hyvin paljon tämmöisissä psykososiaalisissa asioissa. Ja mehän tiedetään, että nämä mielenterveysongelmat on se suurin haaste meidän nykynuorille. Eli se painotus on ihan tarkoituksella näin. Mutta lapset aina mitataan ja punnitaan terveystarkastuksissa. Laajoissa terveystarkastuksissa on aina myös verenpaine, mitataan pulssi. Näkö ja kuulo testataan tietyillä vuosiluokilla ja toki aina tarvittaessa sitten lisäksi ja myös tarkastusten välillä, jos semmoinen tarve on. Ja näöstä tutkitaan sekä kauko- että lähinäkö ja värinäkö. Ryhti katsotaan ja erityisesti sitä skolioosia seulotaan kasvavilta nuorilta ihan vuosittainkin, katsotaan se ryhti. Sydän ja keuhko kuunnellaan näissä laajoissa terveystarkastuksissa, tunnustellaan vatsaa ja sitten arvioidaan sitä puberteettikehitystä. Ja tarvittaessa sitten voidaan tehdä jotakin tämmöisiä neurologisia testejä ja temppuja, jos tulee sellainen olo, että ne on tarpeellisia, ei kaikille tehdä. Voidaan arvioida äänenvirheitä, mutta nämä on lähinnä ensimmäisellä luokalla tietenkin tärkeitä. Ja sitten sitä tutkimusta suunnataan sen mukaisesti, että jos lapsella on jokin pitkäaikaissairaus, niin toki sitten voidaan tutkia siihen liittyviä asioita vähän tarkemmin.
No, Taneli kertoo, että hän vapaa-aikana harrastaa jalkapalloa ja harkat on 3 kertaa viikossa ja kesällä sitten viikonloppuisin pelejä. Hänellä on runsaasti kavereita myös vapaa-ajalla. Ja kun keskustellaan perheen asioista, niin tulee ilmi, että äiti huolehtii perheen tämmöisestä arjesta hyvin pitkälle yksin. Isä on hyvin paljon työssä ja äiti on joskus väsynytkin tämän vastuun alle ja hän niin on ollut sairaslomallakin uupumuksen vuoksi. Ja hänellä on tällä hetkellä tämmöinen hoitosuhde terveyskeskuksen psykologiin, mutta tällä hetkellä hän on työssä ja asiassa ei ole ikään kuin semmoista akuuttia juuri nyt. Taneli ei ole mitenkään huolissaan äidin jaksamisesta, kun häneltä sitä kysytään. Taneli on kasvanut ja kehittynyt ihan normaalisti. Murrosikä ei ole vielä selkeästi käynnistynyt, eikä tutkimuksessa tule mitään poikkeavaa esille. Movesta hän on saanut 12 pistettä 19, ja erityisesti nämä liikkuvuusosiot on menneet huonosti. Laajassa terveystarkastuksessa pohditaan aina sitä perheen tilannetta. Aina keskustellaan, käydään läpi se, keitä kaikkia perheeseen kuuluu. Onko lapsella vain yksi perhe vai asuuko hän useammassa perheessä. Ja jos hän asuu useammassa perheessä, niin keskustellaan siitä, miten se sujuu. Tai onko tämä muutos ollut jotenkin tuore ja miten siihen on totuttu. Ja miten ne uudet ihmiset, jotka näihin perheisiin kenties on tulleet, että miten, minkälainen suhde lapsilla on heihin. Sitten keskustellaan siitä, että mitä lapset ja vanhemmat tekee yhdessä, minkälaiset välit heillä on, onko perheen sisällä ristiriitoja perheenjäsenten välillä, minkälaisia kasvatuskäytäntöjä perheessä harrastetaan. Siellä kysytään esitietolomakkeessakin, että jos lapsi on rikkonut sääntöjä tai käyttäytynyt huonosti, miten sellaiset tilanteet ratkaistaan. Sitä kysytään myös lapselta siinä omassa esitietolomakkeessa. Ja sitten vielä aina tarkistetaan se, että onko perheessä turvallista kaikille. Eli onko ollut väkivaltaa tai sen uhkaa. Ja vanhempien hyvinvoinnista sitten pohditaan vanhempien sairauksia, tiedustellaan, ovatko he terveitä. Ja sitten sitä, että jos on jotakin sairautta, millä lailla se rajoittaa heidän arkeansa, millä lailla se näkyy siellä kotona, kuormittaako se lapsia, onko lapset huolissaan, mitä lapset tietää vanhempien sairauksista. Ja vanhempien terveystottumuksista kysytään tupakointia ja alkoholin käyttöä. Ja toki näissä, kun kysytään, mitä puuhaa ja lapsen kanssa yhdessä, tulee usein esille se, että liikutaanko perheen kanssa yhdessä. Ja myös näissä ruokailuasioissa hän usein, kun puhutaan lapsen ravitsemuksesta, niin tietenkin samalla puhumme koko perheen ravitsemuksesta. Sitten myös vanhempien parisuhdetta voidaan, niin kuin, siitä voidaan keskustella, etenkin jos tulee niin kuin ilmi, että siinä on jotakin semmoista, joka kuormittaa perhettä. Jos esimerkiksi lapsi tuo esiin, että vanhemmat riitelee paljon, niin sitten voidaan siitä keskustella tarkemmin ja kysellään, että vanhemman mielipidettä asiasta. Ja myös sisarusten asioista pohditaan, tai sisarusten asioita pohditaan ja mietitään, että minkälaiset välit sisaruksella on, onko riitaa, miten niitä riitoja ratkaistaan, onko sisarukset terveitä vai onko jotakin, minkä takia tämä tarkastuksella oleva lapsi voisi olla huolissaan sisaruksesta. Koko perheen elinolot ja tukiverkosto on myös tärkeä asia. Tukiverkosto on sitä tärkeämpi, mitä pienemmistä lapsista on kyse. Eli me tiedetään, että perheen elinolot ja perheen taloudellinen tilanne vaikuttaa vahvasti lasten hyvinvointiin ja esimerkiksi harrastusmahdollisuuksiin ja varmaan myös liikunnan harrastamisen mahdollisuuksiin. Käydään aina läpi se, onko huoltajat töissä molemmat, minkälaiset työrytmit on ja miten se arki sovitetaan siihen työrytmeihin, onko toimeentulossa hankaluuksia, kuinka suuria hankaluuksia ja jos on suuria hankaluuksia, niin varmistetaan, että on osattu hakea
siihen apua. Ja tukiverkostosta tiedustellaan, että kuka voi tulla auttamaan silloin, kun tarvitsee, jos lapsi sairastaa ja vanhempien on mentävä töihin tai jos tarvitsee työvuorojen vuoksi lapselle hoitoa. Tarkastuksen sisältö on ihan valtava, niin kuin nyt ymmärrätte. Ja sitä tapaamista ohjaa viime kädessä se tarvelähtöisyys ja yksilöllisyys. Eli näitä kaikkia asioita ei välttämättä käydä aivan yksityiskohtaisesti joka tarkastuksessa läpi, vaan sieltä esitietolomakkeesta katsotaan, että mitä siellä on vastauksia ja pyritään keskustelemaan erityisesti niistä kohdista, missä ajatellaan, että on enemmän selvitettävää tai mihin tarvitsisi neuvontaa tai ohjausta. Ja tärkeää on se, että tartutaan siihen asiaan, mitä nämä asiakkaat, huoltajat ja lapsi tuo itse esille siinä tarkastuksessa. Et myös se terveysneuvonta on tarvelähtöistä ja yksilöllistä. Ja joskus, jos tulee esiin joku oikein iso pulma, niin se tarkastus voidaan kokonaan käyttää sen asian selvittämiseen ja palata muihin asioihin sitten ehkä vaikka eri käynnillä tai seuraavissa tarkastuksissa. Että tavallaan tämä tarkastusten, tämä sisältökokonaisuus muodostuu näiden tarkastusten ketjussa sitten ihan täydelliseksi. Ja terveysneuvontaa kohdennetaan aivan koko perheelle, myös vanhemmille. Ja terveysneuvonnassa huomioidaan aina perheen elämäntilanne, voimavarat ja mahdollisuudet. Viitaten esimerkiksi näihin harrastusmahdollisuuksiin, että täytyy aina miettiä, mikä on millekin perheelle mahdollista, minkälaisia asioita voidaan lähteä ehdottamaan. Ja myös niin, että jos perheellä on joku iso kriisi juuri menossa, niin silloin ei kuormiteta perhettä enää sellaisilla esimerkiksi terveysneuvonnan sisältöalueilla, joissa nyt ei ole mitään akuuttia vaaraa, vaan sallitaan se, että perhe käyttää sen hetkiset voimavaransa tämän vaikean tilanteen ylipääsemiseen ja palataan sitten näihin muihin asioihin myöhemmin. Näitä esitietolomakkeita kouluterveydenhuollossa on todella kaikkiin näihin laajoihin terveystarkastuksiin huoltajien lomakkeet ja 8. luokalla ja 5. luokalla nämä oppilaan lomakkeet. Ja ne löytyy ihan julkisesta netistä, että sitten niitä voi käydä katsomassa. No, paneelin asiat tuntuu olevan ihan kunnossa. Siinä tutkimuksessa, kun katsotaan ryhtiä ja tehdään etutaivutus skolioosin seulomiseksi, niin paneeli on tosi jäykkä. Ja se liikkuvuus siinä MOVE-mittauksessa oli ollut myös huono. Eli ohjataan hänelle erilaisia venyttelyjä, ohjataan häntä uudestaan sekä paneelia että huoltajaa sinne MOVE-sivuille katsomaan sieltä vinkkejä ja ohjeita. Pyydetään, että äiti ottaa asian puheeksi tämän jalkapallovalmentajan kanssa, että onko niitä venyttelyjä varmasti tarpeeksi siellä harjoituksissa. Ja sitten vielä keskustellaan yleisesti siitä, että monet lapset on tässä iässä nyt olleet jäykkiä, että liikkuvuus on ollut huonoa näissä MOVE-tuloksissa, että terveydenhoitaja ehkä voisi vielä liikunnanopettajan kanssakin puhua siitä, että miten sitä voisi siellä koulussa huomioida. Mutta perheen tilanteessa ei ole mitään akuuttia huolenaihetta ja sovitaan, että edetään ihan normaalisti, eli seuraavaksi on 6. luokan tarkastus. Mutta toki aina saa ottaa yhteyttä aikaisemminkin, jos tulee jotakin ja ihan missä asiassa vaan, että jos kouluterveydenhuolto ei pysty hoitamaan, niin kouluterveydenhuolto osaa yleensä neuvoa, että kuka hoitaa tai saattaa eteenpäin. Eli laajassa terveystarkastuksessa muodostuu lopulta sellainen yhteenveto perheen ja lapsen tilanteesta ja se muodostuu sitten vanhempien käsityksistä ja lapsen käsityksistä ja terveydenhoitajan ja lääkärin havainnoista, sit perheen tilanteesta ja lapsen tilanteesta. Mutta sitten hyvin tärkeää on tämä päivähoidon ja opettajan näkemykset sen lapsen selviytymisestä ja hyvinvoinnista. Et vanhemmilla ei ole aina ihan hirveän tarkkaa käsitystä siitä olemisesta siellä koulussa. Ja kun on tehty se yhteenveto tarkastuksessa, niin sen mukaisesti tehdään jatkosuunnitelmia. Et useimmitenhan se jatkosuunnitelma on se, että tarkastus sitten normaalijärjestyksessä seuraavalla vuosiluokalla,
Mutta jos todetaan jotakin erityistä, niin voidaan sopia lisäkäyntejä, tehdä lähetteitä laboratorioon tai jonnekin muualle koulun ulkopuolelle hoitoon. Ja voidaan myös vanhempia ohjata tuen ja hoidon piiriin. Ja sitten on tietysti tärkeää, että näiden tarkastusten jälkeen annetaan palaute opettajille, jotka on toimittaneet sinne sitä tietoa etukäteen, niin he saavat myös palautteen. Siinä opettajalomakkeessa on ihan semmoinen kohta, ja siinä tarkastuksessa pyydetään huoltajalta ja lapselta lupa ja kirjataan yhdessä, että mitä palautetta opettajalle annetaan. Että siinä on mahdollisuus siirtää paljon tietoa, myös terveyteen liittyviä tietoja, ajatellen vaikka näitä MOVE-asioita. 2 viikkoa sen jälkeen, kun Taneli ja äiti on käynyt tarkastuksessa, niin äiti soittaa ja kertoo, että perheessä on itse asiassa ollut jo pidempään tämmöistä kuritusväkivaltaa. Että kun isä tekee Tanelin kanssa läksyjä, niin usein tulee niin kova riita, että isä vähän tönii ja tukistaa. Joskus on lyönytkin Taneliä, kun se läksyjen teko ei suju. Ja äiti ajattelee, että Taneli pelkää isäänsä läksyjen tekotilanteessa. Sovitaan uusi tapaaminen lääkärin, terveydenhoitajan ja äidin ja isän kesken ilman Tanelia ja jutellaan tästä asiasta. Ja isä on hyvin huolehtiva isä. Hän mielellään auttaa Tanelia läksyssä ja heillä on paljon myös yhteisiä ihan mukavia harrastuksia, joissa menee ihan hyvin. Mutta isä kertoo, että hän on itsekin kasvanut tämmöisellä kovalla kurilla ja hän ei ymmärrä, että siinä olisi niin kuin mitään väärää, jos lapsi ei tottele, niin käyttäisi fyysistä väkivaltaa siinä. Kerrotaan tietenkin, että hän on menetellyt väärin ja lain mukaan näin ei voi toimia ja että nyt on pakko tehdä lastensuojeluilmoitus, joka tehdäänkin siinä sitten ihan yhdessä soittamalla sinne lastensuojeluun. Sillä lailla, että vanhemmatkin on siinä mukana kuulemassa. Ja sitten lastensuojelun työntekijä sopii, että hän tulee tapaamaan perhettä ihan lähiaikoina. Ja sitten vielä sovitaan äidin kanssa, että hän soittaa muutaman viikon päästä kouluterveydenhoitajalla kertoo, miten asia on edennyt ja pohditaan, että tarvitsisi Tanelia sitten vielä erikseen tavata kouluterveydenhuollossa uudestaan. No, kouluterveydenhuolto lasten liikuttajana, että mitä kouluterveydenhuolto voi tehdä sen eteen, että lapset liikkuisivat enemmän? Voidaan antaa tietenkin tätä terveysneuvontaa. Alaluokilla se toki suunnataan pitkälti niin kuin vanhemmille, mutta myös lapselle ikätasoisesti. Ja lapset kyllä hyvin jo 5. luokalla, kun he arvioivat, miten he pitää omasta hyvinvoinnistaan huolta, niin he hyvin spontaanisti sinne kertoo, että miten eri lailla he liikkuvat. Ja vanhemman esimerkkiä pyritään korostamaan. Sitten tietenkin tuetaan sitä liikunnan lisäämistä huomioimalla kaikki pienetkin onnistumiset ja kannustamalla jatkamaan, jakamalla tietoa eri liikkumisen harrastusmahdollisuuksista ja sitten etsimällä ja auttamalla niin kuin löytämään sellainen liikuntamuoto, joka sopii, vaikka olisi jotakin tämmöisiä terveydellisiä rajoitteita. Mutta totuus on tietenkin se, että kouluterveydenhuolto ei niin kuin yksinään voi saada kaikkia lapsia liikkumaan. Että siinä tarvitaan tosi laajaa yhteistyötä. Että jos se liikkumattomuus ratkeasi oikeasti pelkällä terveysneuvonnalla, niin meillä ei olisi tämmöistä pulmaa, koska tätä terveysneuvontaa annetaan siellä neuvolassa ja kouluterveydenhuollossa on annettu ikiaikaisesti. Että se ei pelkästään riitä. Tarvitaan laajaa yhteistyötä, jolla saadaan ne lapset haluamaan sitä liikkuvampaa elämäntapaa. Ja koulun rooli on tosi tärkeä ja se on ihan äärettömän tärkeää niiden lasten kohdalla, joiden vanhemmat eivät itse liiku tai harrasta liikuntaa, tai joiden vanhemmat ei jostakin syystä kykene varmistamaan sen lapsen riittävää liikuntaa. Ja niitä syitä voi olla todella monia erilaisia. Ja se ei niin kuin ole useinkaan vanhemman sellainen tietoinen valinta, vaan hänen voimavarat ei siihen riitä tai on jotakin muita syitä. Ja koulun rooli on tärkeä myös niiden lasten kohdalta, erityisen tärkeä niiden lasten kohdalla, joilla on niin kuin sellaisia haasteita koulunkäynnissä. Et monilla lapsilla, vaikka ADHD-lapsilla, joilla se koulunkäynti saattaa olla hyvin hankalaa ja tulla paljon negatiivista palautetta ja hän voi kokea, että hän ei ole niin kuin hyvä tai osaa käyttäytyä oikealla lailla, niin koululiikunta voi olla se, mikä saa hänet tulemaan kouluun, missä hän voi saada niitä onnistumisen kokemuksia ja kokea olevansa hyvä.
Sitten olen yrittänyt kuvata tätä yhteistyöprosessia MOVEssa liikunnan opettajan ja kouluterveydenhuollon välillä. Ennen mittauksia pitää yhdessä jotenkin sopia niistä ikään kuin tavallaan mittausten ajankohdista. Täytyy olla tietoisia kouluterveydenhuollonkin, milloin niitä mittauksia tehdään ja miten se sitten sopivasti ne ehtii sitten ne tulokset sinne terveystarkastuksiin. Eli pitää keskustella yhdessä mittausten ajankohdista ja terveystarkastusten ajankohdista. Ja aikatauluttaa ne siten, että ne tuloslomakkeet todella ehtii käydä vielä siellä kotonakin välissä ja sitten ne on siellä terveystarkastuksessa käytettävissä. Että tämähän on suuri helpotus, kun näitä MOVE-mittauksia voi nyt sitten oikein luvan kanssa tehdä jo siellä nelosen loppukeväästä. Että me saadaan esimerkiksi viidennen luokan tarkastukseen, jotka usein alkaa jo heti siinä, kun koulu alkaa. Ja huoltajia ja oppilaita pitää myös informoida näistä mittauksista ja terveystarkastuksista ja sitten siitä, että ne tulokset tulee sinne terveystarkastuksiin. Ja pitää sopia, että miten ja kuka informoi ja mitä. Koska terveystarkastuksista terveydenhoitaja tietenkin informoi, että liitetäänkö siihen samaan sit sitä MOVE-informaatiota. Että se esimerkiksi voisi hyvin sujua niin. Mittausten jälkeen pitää huolehtia siitä, että ne tuloslomakkeet todella menee sinne kotiin ja palautuu kouluun. Ja sitten siellä koululla vielä sinne kouluterveydenhuoltoon, että ne on käytettävissä siellä tarkastuksessa. Et mun oma kokemus on se, että ne saattaa kiertääkin siellä kotona, mutta sitten ne ei siirry sieltä jostakin syystä sieltä opettajalta sinne kouluterveydenhoitajalle. Sitten kun ne käydään myöhemmin kysymässä, niin ne onkin koko aika olleet kyllä jossakin koululla, mutta ne ei ole tulleet niin kuin sinne terveystarkastukseen jotenkin riittävän ajoissa. Ja tässä niin näiden lomakkeiden kuljetusketjussa kannattaa tehdä yhteistyötä kouluterveydenhoitajan kanssa, koska nämä esitietolomakkeet kulkeutuu sieltä kotoa etukäteen aina sinne kouluterveydenhuoltoon, niin siinä samassa voisi myös hyvin tulla esimerkiksi se MOVE-tieto silloin, kun ne vanhemmat sen antaa ja allekirjoittaa. Niitä prosesseja pitää sitten paikallisesti aina miettiä. Ja sitten terveystarkastuksen jälkeen on se, että niitä MOVE-tuloksia käsitellään koulun opiskeluhuoltoryhmässä, siis niitä kaikkien koko ryhmän luokan tuloksia ja pohditaan niitä toimenpiteitä. Ja keskustellaan siitä, että mitä tehdään, tarvitseeko ne tulokset jotakin toimenpiteitä ja mitä ne on. Tarvitseeko kohdistaa toimenpiteitä koko luokkatasolle vai johonkin tiettyyn luokkaan? Eroavatko ne tulokset? Et pitääkö jotakin huomioida liikunnan opetuksessa, välituntitoiminnassa, kerhotoiminnassa tai muussa? Ja sitten tietenkin terveydenhoitaja voi terveystarkastusten jälkeen antaa semmoista yleistä palautetta vaikka siellä opiskeluhuoltoryhmässä tai jossakin tilanteessa, missä se liikunnan opettaja on, että minkälaista palautetta tuli niistä MOVEn tekemisestä yleensä, liikuntatunneista tai minkälaista kommenttia on lapsilta tullut esimerkiksi siitä, että voiko koulupihalla liikkua ja onko välitunnilla niin kuin mahdollisuus tämmöisiin liikunnallisiin aktiviteetteihin. Ja hän voi tietenkin yleisellä tasolla kertoa myös siitä, että minkälaista ohjausta hän on eri paikkoihin antanut. Mutta sitten yksittäisen oppilaan asiassa pitää ennen mittauksia varmistaa, että liikunnanopettajalla on se tarvittava tieto oppilaan liikuntaan vaikuttavista sairauksista. Ja sitten siinä terveydentilan ilmoittamisessa pitää huomioida sekä kouluterveydenhuoltajat että oppilas. Että on kuultava oppilaan ja vanhemman huolet siihen mittaukseen liittyen ja annettava tarvittaessa lisätietoa. Ja sitten siinä mittauksessa tai terveystarkastuksessa, niin niissä tilanteissa on tärkeää, että jos siellä mittauksessa tulee jotakin akuuttia oireilua, ei akuuttia oireilua, siis tämmöistä fyysistä tai psyykkistä, niin voi ohjata, että lapsi menee sitten sen asian vuoksi kouluterveydenhuoltoon. Ja jos oppilas selvästi välttelee sitä mittaustilannetta, esimerkiksi on poissa juuri niitä tunneita, kun ne mittaukset tehtäisiin, niin voi ohjata lapsen myös kouluterveydenhuoltoon, niin sit voidaan käydä sitä keskustelua, että miksi se tuntuu niin epämiellyttävältä. Ja sitten niin se terveystarkastuksessa kouluterveydenhuolto voi pyytää erillisen luvan
keskustella esimerkiksi liikunnan opettajan kanssa jostakin sen oppilaan asiasta, joka vaikuttaa siihen vaikka liikuntatuntien toimintaan. Tai, että esimerkiksi on sellaisia joitakin oireita, lapsella voi olla pelkoja tai ahdistusta, voi olla esimerkiksi viiltelyarpia, joka estää liikuntavaatteiden niin kuin vaihtamisen tai jotakin hankaloittaa sitä pukeutumista. Tai sitten voi olla, että lapsella ei ole niin kuin, että perheellä ei ole mahdollista hankkia jotakin varusteita, tossuja tai muuta, mitä liikuntatunnilla tarvitaan. Ja terveystarkastuksen jälkeen se kouluterveydenhuolto tuo lain salliman tai sitten sen sovitun informaation oppilaan asioista opettajalle tiedoksi. Ja mietitään yhdessä, että miten sitä lapsen liikkumista voitaisiin tukea. Ja voidaan sopia seurannasta kouluterveydenhuollossa. Mutta tärkeä kysymys on se, että miten se tieto oppilaan sairauksista ja terveellisistä rajoitteista kulkee opettajalle. Ja tämä on tärkeä tieto niin kuin yleensäkin liikunnan opettamista varten. Mä en erottaisi tätä movea tästä mitenkään erityiseksi, että aivan samalla logiikalla kaikilla liikuntatunneilla pitää olla opettajalla tieto oppilaan sellaisesta sairauksesta, joka vaikuttaa siihen liikunnan opettamiseen. Että se MOVE-tilanne ei vaadi mitään sen erilaisempaa. Ja nämä MOVE-prosessit täytyykin suunnitella niin, että siellä ei voi koululla syntyä laajasti sellaista mallia, että pitäisi jotenkin oppilaiden käydä kouluterveydenhuollossa tarkistuttamassa, että voiko he osallistua siihen testiin. Vanhemmat tai oppilas voi itse kertoa tiedon opettajalle, ja tätä mä pidän hyvin tärkeänä, että jotenkin niin kuin kysytään tai informoidaan koululla yleensäkin, että jos on joku sellainen sairaus, joka vaikuttaa liikunnan opetukseen osallistumiseen, niin vanhemmat ja oppilaat on itse aktiivisia siihen liikunnan opettajan päin. Kouluterveydenhuollon tiedot on lähtökohtaisesti salassa pidettäviä, ja näitä terveystietoja voidaan siirtää opettajalle vain lakiin perustuen tai sitten niin kuin asiakkaan kirjallisella suostumuksella. Ja lakiperuste on tämä, jonka Mattikin jo otti esityksessään esiin. Eli opetuksen järjestämisen kannalta välttämätöntä tietoa voidaan koulun sisällä siirtää perusopetuslain mukaisesti. Mutta se, että mikä tieto on opetuksen järjestämisen kannalta välttämätön, niin sen arvioi aina se ihminen, jolla se tieto on. Ja tässä tarvitaan kyllä yhteistyötä, että siellä kouluterveydenhuollossa ymmärretään, että mitä siellä liikunnassa tehdään. Ja sitten voi niin kuin arvioida, että minkälaista tietoa se opettaja tarvitsee. Ja sitten jos saadaan asiakkaalta suostumus, niin kuin ne yleensä aina saadaan, kun kysytään, niin sitten voidaan siirtää muutakin hyödyllistä tietoa, mitä ei ehkä sit voida katsoa ihan välttämättömäksi. Esimerkiksi tuossa, mitä mä äsken kerroin, nyt, jos lapsella vaikka on ahdistunut tai on niitä viiltelyarpia tai muuta, niin nehän ei ole niin kuin mitenkään vaarallisia. Et ne ei ole opetuksen järjestämisen kautta välttämättömiä tietoja, mutta on tosi tärkeää, että se opettaja sit tietäisi kuitenkin. Ja esimerkiksi niistä laajoissa terveystarkastuksissa siinä opelomakkeella se tieto siirtyy kätevästi. Ja sitten mä haluaisin korostaa kaikille opetuspuolen ihmisille, että kouluterveydenhuollolla ei ole tiedossa oppilaan akuutit sairaudet tai oireet. Et siksi on informoitava myös huoltajia ja oppilaita siitä, että näistä pitää kertoa liikuntatunnilla. Et jos esimerkiksi on todettu infektio, vaikka ihan vakavakin infektio, esimerkiksi sydänlihastulehdus, ja on ikään kuin, ettei saisi liikkua, niin kouluterveydenhuollolla ei ole siitä mitään tietoa. Vaan sen tiedon kulku on aivan niin kuin huoltajien ja oppilaan itsensä varassa. Et voi olla niin, että voi olla jopa vuosi siitä, kun lapsi on viimeksi käynyt kouluterveydenhuollossa ja sen jälkeen ei ole yhtään asioinut siellä. Että tuoreista asioista siellä ei ole tietoa. Et siksi pitää aina muistuttaa kotiin, että sieltä ilmoitellaan. Ja sitten hirveän tärkeä pohdittava asia koululla on se, että miten se tieto sitten kulkee siellä, kun on opettajalle kerrottu, niin miten hän pitää huolen, että se siirtyy seuraavalle opettajalle, tai kuka pitää huolen siitä, että se on sijaisen tiedossa, kun koululle tulee sijainen. Et nämä on niin kuin esimiehen ratkaistava tämmöisiä asioita, ja nämä on esimiehen vastuulla. Et kouluterveydenhuolto, kun on kerran ilmoittanut sen liikunnan opettajalle, niin olettaa, että se on opettajan tiedossa tai sijaisen tiedossa.
eikä kouluterveydenhuollolla mitään mahdollisuutta niin kuin pysyä siinä ajan tasalla, että onko jollakin sijainen ja muuta. Että täytyy luoda sellainen systeemi, että se on jossakin se tieto ja se siirtyy seuraavalle ja se äkkiä paikalle kutsuttu sijainen myös saa sen tiedon jotenkin, että tässä ryhmässä jollakin lapsella on tämmöinen ja tämmöinen sairaus. Kehittämistarpeita kouluterveydenhuollon näkökulmasta nyt MOVEa ajatellen on se, tai ehdotuksia ehkä enemmän, että vanhemmille pitää vahvemmin tiedottaa ja MOVE pitää tehdä tutuksi vanhemmillekin, että joillakin kouluilla on ollut sellaisia liikuntapäiviä, missä on tehty tätä MOVEa ja myös vanhemmat on saanut tehdä itse sen. Ja mä luulen, että semmoinen synnyttää ainakin keskustelua sitten kotona paljon, että miltä se vanhemmasta tuntuu ja miltä se lapsesta tuntuu. Ja silloin päästään niin kuin siihen asiaan hyvin niin kuin kunnolla kiinni. Ja äärettömän tärkeää on se, että se MOVE-mittauksen kokonaisuuden hyvä toteutuskäytäntö on suunniteltu monialaisesti jokaisessa kunnassa ja koulussa. Et silloin kun tämä MOVE alkoi, niin sehän oli vähän semmoista, että et yhtäkkiä niitä lappuja ilmaantui sinne kouluterveydenhuoltoon joistakin lapsista ja toisista ei ilmaantunut. Tai sitten osa opettajasta koki, että tämä ei niinku kuulu edes heille. Tai ehkä osa terveydenhoitajistakin koki tai lääkäreistä, että he eivät ottaneet niitä aina esille, niitä tuloksia siellä tarkastuksessa. Tämä pitää suunnitella kunnolla ja monialaisesti. Kaikkien, jotka osallistuu tähän prosessiin, niin pitää olla mukana siinä suunnittelussa. Ja se pitää hioa semmoiseksi, että se sopii kaikille tämä prosessi. Pitää huomioida erityisesti näiden tulosten kuljettaminen kouluterveydenhuoltoon. Että tosi sääli on, jos ne on tehty ja saatu jopa luvatkin toimittaa ne tulokset kouluterveydenhuoltoon, mutta ne ei ole sitten jostakin syystä käytettävissä silloin, kun se tarkastus on. Ja sitten pitää olla suunnitelmia siitä, että mitä niille lapsille tarjotaan, kun se MOVE-tulos ei ole hyvä. Ja niitä pitäisi etukäteen miettiä. Et kouluterveydenhuolto ei voi niitä yksin keksiä, vaan se täytyy monialaisesti tehdä sekin. Ja näitä tuloksia tulee hyödyntää yhteisöllisessä opiskeluhuoltotyössä entistä vahvemmin. Et jos nähdään, että meidän koulussa kaikki lapset ovat jäykkiä ja liikkuvuus on huono, niin pitää järjestää jotakin välituntitoimintaa tai liikunnan opetusta kehittää siihen suuntaan, joka niin kuin poistaa tämmöistä puuhaa. Kuntatason tuloksia tulisi hyödyntää enemmän, esimerkiksi kunnan liikuntatoimessa, ja miksei myös seuratoiminnalle välittää niitä tietoja. Näitä MOVE-tuloksia, jokaisen lapsen omia MOVE-tuloksia ja niitä loistavia MOVE-materiaaleja netissä, niin niitä voisi hyödyntää myös muilla oppitunneilla, terveystiedossa tai biologiassa, ympäristöopissa. Ja sitten pitää vielä niin kuin kehittää sitä, että miten se kouluterveydenhuolto ja liikunnan opettaja voi yhden oppilaan asiassa tehdä sellaista hyvää yhteistyötä. Ja miten se liikunnan opettajakin olisi sitten vähän käytettävissä sen jälkeenkin, kun se tarkastus on ollut. Että jos huomataan, että jollain lapsella on joku erityispulma, niin hän voisi tulla antaa myös asiantuntemustaan siihen, että miten sitä asiaa voisi ratkoa eteenpäin. Ja suosittelen teitä tutustumaan tähän Kouvolan malliin. Tosin mä nyt kuulin, että teillä ilmeisesti jossakin seuraavissa jaksossa ja on ehkä sieltä esittelyäkin sieltä suunnasta, vai oliko se Eksotesta, mutta Kouvolassa on ainakin ihan loistava malli tähän MOVEen kehitetty. Että käykää tutustumassa, he esitteli sitä Hyvinvointiareenassa ja tässä on linkki niihin esitysmateriaaleihin. Kiitoksia.